Moro, peremmällä. Mun perheeseen kuuluu vaimon Eija ja tyttäret Jasmin sekä Joanna ja sitten on kavalkaadi eläimiä. Rakkain muisto varmasti oli, kun tultiin vastasyntyneen vauvan kanssa tänne kotiin. Se oli unohtumaton hetki. Lemmikit on iso osa meidän elämää. Kyllä ne kuuluu perheeseen. Tää on ollut ihan paras koti meille. Turvallinen, lämmin ja sinne on aina kiva tulla.